Moi mun kaikki YouTube-katsojat, mä oon täällä taas LPS Kesä. Tai no jos mun kanava ei näy vielä LPS Kesä, mä en tiedä onko se ladannut ihan hirveästi vielä. Niin kiittäkää sitten Sanna Perälä. Niin sit se mitä siinä ainakin löytyy. Hei, mä laitan sen avaamisvideon kun mä avaan mun paketin. Mut nyt mä näytän sen petsin jo, koska mä en oo vielä laittanut se pakettivideota, mutta mä nyt laitan sen ihan kohta. Tässä se tulee ihan kohta, mutta joo. Näette sitten minkälaisessa paketissa silleen se on ollut ja silleen. Ja mulla tulee nyt vähän muitakin videoita tässä ihan just kun näin latailen niitä tässä, niin tässä tulla. Ja toivottavasti oikeesti tykkäätte mun videoista, koska mä en hirveästi tee mitään hyviä, mutta mä koitan parhaani, koska mä en ole mikään kuvaajainesta. Mutta mä oon katso täällä mökillä. Joo, mutta hei. Eiköhän mennä ensin siihen petsiin. Se tulee. Tan. Tää populainen. Siis mä teen täällä nyt tästä ihan tosi paljon videoita. Mut kyllä mä niinku muillakin teen, koska on tää nyt aika tylsä, jos mä teen samalla koko ajan. Mut tuolla mä teen ehkä eniten. Mut tässä niinku tapahtui silleen, että mä tein tänään mökillä videon. Ja älkää ihmetelkö, että kuulee, koska täällä on vähän pieniäkin täällä mökillä. Nyt ei ole pikkusiskoina vaan mun kavereita. Niin me ei nyt tekee sitä videota. Mut tässä nyt on ja tää on niinku 2006-luvulla ja manneetti tossa. Ja on tää ihan aito, joten turha haukkuu feikiksi, mut ei niinku haittaa, mut ei se nyt kauhean kiva kaulis, mut moikka!